Tässä videossa me otetaan Lasse Kulmania vastaan 1v1 Fortniteissa, ja mä lupasin semmosen niinku pienen jännityksen, että peliin, että Lasse saa 200 euroa multa, jos se mut tulee voittamaan, joten mennään vaan suoraan videon pariin. Tänne sitä ennen, muistakaa käydä kaikki pistää koodi ArcGameShopiin, mä arvostan erittäin paljon, se on teille ainoa tapa, mihin voit ilmoitteeksi mua tukea, joten joo, eka mennä video. 200 tilille. Mä laitan sulle 200 tilille. Ahaa. Eli jos sä Lassi voitat, nyt meillä laitetaan tiukat säännöt tähän. 10 poikki, kun ekalla 10 kertaa tappanut toisen. Jos sä voitat mut tässä, niin saat 200 euroa, mä laitan sulle tilisiirrolla tilille. Jos voitat. Sininen MK, tarkoitko striker pumppuu vai pumpshotteri? Joo. Sininen MK, kultainen striker, sitä grappleria, ei ole tätä grappleria, sieltä otetaan mini siellä. Sit mennään, tuu. Oota, sitten tulisi, että alkaa kaikki tilata tässä kohtaa mun kanava viimeistään chatti. Ja laittakaa koodi ArcGameShopiin. Okei. Okay. Alas ei paineet sit. No, kaikki hyvin. Siis sulla on oikeesti, sä oot nykyään niin hyvä legit. Sulla on chance voittaa legit. Ei, hyvä. Oli Lassi, nyt keskityä voitat, mut. Saat 200 euroa, tossa isot panokset. Ei hemmetti, mä... Ei haittaa. Ei, perkele, hyvä yritys. Hemmetti, sä oot liian nopee. No, mä vähän nopee sormistani varsinkin. Sä... Varmaan pianisti. Joo, on pianista, kyllä mä oon pianoa soittanut. Nyt Lassi nyt oikeesti tuhoat vaan mut. No sä oot mua ehkä vähän parempi, mutta melkein mä oon sun nyt melkein hyvä. Mä oon hyvä tehdä sä puiltaan ja tälleen. Ei hemmetti, ei hemmetti, ei hemmetti. Yes, got this. Ei vittu, hyvä. Vasta kumpi on semmoista parempi merkki, KTM vai Kotari? No ne on sama asia. Onko? Ei perkele. Ei vittu. Ei perkele. Miten sä hittautu, mitä? Ei! Ei vittu! Nyt oli lähellä, legi. Okei Lassi, mä voin johon 4-0, sun pitää saada nyt voittaa mupa. Kunnon tryhi. Ei emmetti, että mitä tää elittää mietit? Ei, ei perkele. Mitä mietit? Mitä tapahtu? Mistä mä oon? Boksattu. Ei vittu. Mä boksasin sun. Ei jaksa. Ei vittu. Mä boksasin sun. Mä en jaksa. Miten se... Se on kuulee 200 euroa. Lassi voi. Lassi tuu. Jos mä kusen Lassille 200 euroa. Mitä nyt? Aah, tohon. En mä jaksa. Jos mä kusen Lassille, musta tulee köyhää. Mä tiiän. Ei hemmetti. Ei vitulla, ei saatana. Ei perkele. Ui saakeli. Ei! Ei vittu! En mä jaksa! Mä en jaksa lasi! Ei vittu! Mä asun! Oi, hyvä yri oli. Okei Lassi, mä oon tulos täältä jo Kourusel. Ei hemmetti, syke alkaa nouse. Mä en ottaa mistäkään kulmaa, kun sä ammut, sä kummisti osuut mun. Ei
Ei, mä en pysty ohittaa sua, kun sä asut mulla, mä oon 1 HP. En mä jaksa lasia. Ei! Nyt oli lähellä. Ei! Jei! Ime mun kivestä, saatana! En mä vittu jaksa. Mä en pelleä enää. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Lassi, sä tulet kuoleen. Niin. Mä tryhiin nyt oikeesti. Mä vedän niin täysin. Jos kuolen, mä otan sun siskos. Okei. Okay. Nyt on kyllä. Okei. Okay. Kuulitteks te? Lassi ei pelleile. Ihan oikeesti mota sun siskos. Eli jos sä et saa. Ei mitään, tauttaa vittu miniä! Mitä tapahtuu ala? Ei saatan! Lassi, voiks mä luovuttaa ja olla maksamatta? En mä tiiä. Mitä? Ei taa. En mä varmaan voi, koska muuten kaikki saa. Ei, miten tuut läpi? En mä vittu, eikö Lassi ei mä ymmärrä? Päiviin varmaan. Älä koitakaan. Mitä? Mihin mä päädyin? Mihin sä menit? Mä oon tulon taas. Se vaan teki tommosen jutun. Missä sä oot? Nice! Yes! Ai. Hyvä, 6-3 sä. Ihan perkele hyvä. Mä voitost. Mä en häviä sulle 200 €. Lassi, nyt olis katte yrittää. Tiedätkö, 200 kongia, kun on paljon ostettu. Oi perkele, mä kuolen ihan just. Ei mä missaan. Mä missaan, Lassi. Lassi, niin me missataan ne paljon, kerro mulle. Lassi, kerro missä... Ei! Lassi voittaa, mutta tässä tulee olla niin paljon TikTokissa paha paskaa, jos mä jään kuoleen sulle. Joo. Ei hirveet. Ei perkele. Se on päähän ja mua ammu. Siis on vaan leijä, mulla menee välillä huonosti. Ja jos mä nyt koitan alkaa tryhimään. Kuulit sä Lassi? Joo. Mä jaksa. Joo! Mitä helvetti? Sä saa mut läpi mua. Kuulit sä? Paineet. Mulla on oikeet paineet, jos mä hävin näin paljon rahaa. Ei tee kyllä. Oi jes! Perkele. Klipakkaa mulle ja laittakaa nää mulle, perkele. Eilekään laittakaa chatti, tää laittaa TikTokia tai Snappia, mä saat sä voit, mut sä et en mä halua. Ui vittu. Yks voitto chatti. Kerran mä voitan, mä en oo velkaa Lassille 210 000 tilaa ja täyteen. Jos teet uusia kanavaa, niin muistakaa kaikki tilata mun kanavaa ja laittakaa koodi ARSKAITENSOKKI, jos haluatte lisää Lassi Kummanin kanssa videoita ottaa striimeen. Mä en jaksa.
se. Sulla on niin hyvä aimi. Ei juman kautta. Mä mun kivestä! En mä jaksa! Lassi herää, mitä sä, et sä voi voittaa mua. Kohta Lassi on varmaan visuus, koska vittu se on niin hyvä laalekin. Ei vittu. Haluatko sanoa videon päätteeksi jotain sanottavaa? No, onneksi olkoon äsken ja muistakaa tilaa mun YouTube-kanava. Joo, muistakaa tilaa kaikki Lassi Kulmanin YouTube-kanava ja pistää koodi ArkkiTenShopi vai mitä Lassi? Kyllä. Ja tilaa tämän ensinnäkin kanava vai mitä? Ja laittaa liikeen videolle? Kyllä. Okei. Joo. Ei oikein siinä ensi videon parissa. Kiva.